Hyvää sunnuntai-iltaa vaan kaikille. Joo, sehän on jo kellokin jo 7 alkaa olla. Aloin tuossa tekee vähän ruokaa tässä, niin ensin ajattelin, että en kuvaa ollenkaan, mutta otetaan nyt sitten kuitenkin vähän videopätkää tällekin päivälle, niin tosiaan Italian pataa ja laitan noita kokonaisia herkkusieniä pilikoi 2 purkkia tänne sekaan. Joo, ja 2 pussia tuota Italian pataa ja 700 grammaa niin tuota nautasikajauhelihaa. Tästä sitä taas tulee muutamaksi päiväksi ruokaan. Joo, meni tosiaan näin pitkään tämä kokkailukin tuossa, tai tuli alettua kokkailemaan. Eilinen pikkusen väsyttänyt tuossa. Tai siitä sen kummempaa. No sehän vetää huuruun tätä. Joo, vaan minäpä keittelen tämän tässä ja näin, niin katsotaanpa sitten, ajattelin laittaa yhtä juttua tuohon sekaan vielä, mutta katsotaanpa sitten tässä. Alkaa olla valmiimpaa. Joo, nyt se alkaa tuo olla tuossa ja tämmöstä tosiaan laitetaan tuonne valkosipulituorejuusto. Mä puolet tuosta suunnilleen laitan sen tuohon laitonne. Pannaanpa tuo tuonne sekaan, tämä alkaa olla jo. Alkaa jo olla ihan niinku valmiin puolesta. Sulatellaan tuo juusto tuonne sekaan vielä. Mäpä sekoitan tämän, niin laitankin tuon lopuunkin tänne, eli koko palaa sen, niin tuleepahan siitä sitten varmaan. Luulisin, että makua tulee. Joo, tosiaan noita herkkusieniä tuohon laitoin, vähän paiston niitä ennen kuin laitoin. Ja sitten laitoin valkosipulin rouhetta, pikkusen jauhelihaa ja chilimaustetta ja paprikajauhetta pikkusen, että katsotaan nyt minkälaista tästä sitten tulee. Ja vähän laitan tuota rakettispakettiakin tuohon vielä lisäksi. Joo, minäpä sekoittelen tuo ja sulattelen tuo juuston tuonne sekaan ja näin, niin otetaan sitten testiä tuossa lautasella. No niin, siinähän sitä nyt on. Italian pataa vähän tuunattuna ja maitoa ja näin. Maistellaanpa ensin tästä, minkälaista tästä tuli. Joo. Ihan hyvä. Hyvä on, mutta se juusto nyt ei sillä lailla tässä ainakaan. Kuuma. Kovin hirveästi maistunut. Hyvä se on tuo Italian pata. Pitkästä aikaa ja pannaanpa sitten tätä. Piri spicy chili sauce. Solmar. Lidlistä. 99 senttiä. Joo. Pannaanpa tätä nyt sitten. Noin. Nyt ainakin nyt tuon verran. Vähän sekoitellaan tuonne. Olisi tietenkin voinut laittaa suoraan jo tuonne tekovaiheessa, mutta nytkö sen tuolle erikseen laittaa, niin voi joko laittaa tai olla laittamatta. Joo. Passaa muuten hyvin. Mukavaa. Pientä poltetta. Jos kyllä pikkusen laittaa. No vähän lisää. Joo. Tuli hyvää tuosta. Semmoista paksua vähän tämä. Laittaa sen juuston tuonne sekaan. Mulla on se yksi video onkin, missä on Italian pata video, missä laitoin sitä Cremponsourin valkosipulitorjuustua.
Tämä on muuten mukavasti tuo potkua, tuo piripirisaus. No niin. Kipahti tuon. No joo. Tätä voin kyllä suositella. Suositella, että jos miidosta tulisuudesta tykkää, niin tämä voi olla vähän tulista, liian tulista, mutta... Tai jos ei ole oikein tulisuuteen tottunut, mutta ei tämä mitään ylitulista sitten kuitenkaan oo. Mutta joo, jatketaanpa tässä syömistä ja katsellaan. Huomennahan se on taas maanantai ja odotellaan, että kuuluuko sieltä työpaikasta sitten mitään. Että en tiedä. En tiedä sitten, että milloin ne, ja kuuluuko sieltä, sitten ilmoittaako ne edes, vaikka ei ottaisikaan ne. Mutta joo, tämmöstä näin. Hyvää sunnuntai-illan jatkoa vaan kaikille. Sitähän tässä vielä muutama tunti on tuota sunnuntaitakin jäljellä. Eipä siinä ihmeitä. Nämä kuvat ja nämä tunnelmat, se on moroa.